Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa seuraamaan minun showsta, kun minä hajotan tämän tyhmän ukkeli. Mä oon vähän pieksänyt tätä jonkun verran, mutta kyllä se vielä hajoaa. No niin, katsokaa kun heitän ukkelin puuhun. Samperi autoja tulee. Odotetaan hetki. Sekä kun tiputaan ukkeli tähän. Jäljet! Jäljet! Nyt heitää sen tuohon asfaltille. Sen pitäisi hajota. Samperi. Ja heitä se sitten. Lähti aivot. Voi jumala. Se ui lätäkössä, vittu. Ei tästä lähde niin. Aivot on ainakin